Haluaisitko kesällä pitää muutaman vapaapäivän ruohonleikkuusta, aurata talvella pihatien sujuvasti tai tehdä mökin polttopuut varmatoimisella moottorisahalla? Robottileikkurit ja akkukäyttöiset pienkoneet ovat jo nykypäivää niin ammattikäytössä kuin kotien monissa piha- ja puutarhatöissäkin. Lempäälän Realparkissa avajaisiaan 7. ja 8. joulukuuta viettävän uuden Husqvarna-osaston tapahtumassa alan uusimmat kuulumiset ovat kuultavissa, nähtävissä ja kokeiltavissa. Kauppias Miikamatti Silvanin luotsaama Mika Rento Oy nimittäin laajentaa valikoimaansa Husqvarnan koneilla, tarvikkeilla, varaosilla ja turvavaatteilla. Husqvarnan edustus tuli Mika Rentoylle, mikä näkyy värikkäästi myös myymälän ilmeessä. Nyt on esimerkiksi hyvä tilaisuus tehdä jo ensi kesäksi kaupat uudesta robottiruohonleikkurista tai huollattaa koneet hyvissä ajoin, Silvan vinkkaa. Avajaisten aikaan tarjoamme kaupan yhteydessä veloituksettoman asennuksen laitteeseen jo tulevaa kesää silmällä pitäen. Robottileikkureista tulee Suomessakin iso asia, mikä on nähtävissä jo Ruotsin esimerkistä. Mitä useammin ruohoa leikkaa, sitä paremmassa kunnossa nurmikko se on. Tehtävästä itsenäisesti suoriutuva leikkuri on vastaus helppoon ja säännölliseen leikkuutyöhön. Sahojen ja pihan pienkoneiden lisäksi valikoimissa ovat myös rakennustöissä tarvittavat kivisahat ja timanttileikkurit. Akkutekniikka kehittyy vauhdilla, ja sen viimeisimmät saavutukset ovat nähtävissä robottileikkureiden lisäksi ruohotrimmereissä, lehtipuhaltimissa ja sahoissakin. Sähköjohto on pikkuhiljaa poistumassa koneista, Silvan kertoo muutoksesta. Pienkoneet ovat mukana kehityksessä, joka on tuttua autoteollisuudesta. Laite voidaan kytkeä tietokoneeseen, jolloin saadaan tietoa huolto- ja korjaustarpeista. Säädön automatisoitumisen ansiosta laitteista saadaan aina parhaat tehot irti. Moottorisahat ja raivaussahat kuuluvat myymälän valikoimiin. Pienkonepolttoaineiden käyttö on yleistynyt ja toivottavasti yleistyy edelleen, sillä se takaa koneiden toimivuuden. Laadukkaat työvaatteet suojaavat ja lisäävät turvallisuutta, mutta järkevästi valittuina ne myös lisäävät työmukavuutta. Nykyaikaiset turvavaatteet ovat lisäksi kevyitä, Silvan korostaa tärkeää ominaisuutta kestävyyden ja vettä hylkivyyden rinnalla. Tarjoamme mielellämme myös kuntasektorille laitteita. Koneet voi jättää meille myös kausisäilytykseen, jolloin ne ovat jälleen keväällä käyttökuntoisia ja huollettuja. Turvavarusteet ja turvavaateet ovat olennainen osa moottorisahalla ja raivaussahalla työskentelyä.